Emme juurikaan ajattele hengittämiskykyä, sillä pidämme sitä itsestäänselvyytenä. Aina ensimmäisestä hengenvedosta alkaen, kunhan kaikki toimii niin kuin pitääkin. Suurkaupungin vilkkaasti liikennöidyllä kadulla ilmanlaatu voi olla todella huono. Ilmassa on katupölyä, kumia, ruostetta ja pakokaasuja. EU:n sääntöjen mukaan työympäristön ilma saa olla 70 kertaa ulkoilmaa likaisempaa. Raja-arvot ylittyvät kuitenkin usein, ja rakennustyömaalla ilmanlaatu voi olla 1000 kertaa katuympäristössä olevan ilmanlaatua heikompi. Rakennuspölyn hengittäminen aiheuttaa useita erilaisia sairauksia, joita kutsutaan nimellä pölykeuhko tai keuhkoahtaumatauti, KAT. Silikoosi ja asbestoosi ovat pölykeuhkosairauden pahimmat muodot. Silikoosi, jota kutsutaan myös kivipölykeuhkosairaudeksi, aiheutuu kvartsin hengittämisestä ja asbestoosi asbestipitoisen pölyn hengittämisestä. Terveyshaitta ei perustu vain pölytyyppiin. Myös pölyn määrällä ja pölyhiukkasten koolla on merkitystä. Ratkaisevaa on erityisen hienon pölyn määrä ilmassa sekä pölyisessä ympäristössä vietetyn ajan pituus. Pölyhiukkasten koko on tärkeä, sillä se ratkaisee, miten syvälle keuhkoihin hiukkaset kulkeutuvat. Pölyhiukkaset, joiden koko ylittää 0,05 millimetriä, niin kutsuttu sisään hengitettävä pöly, kiinnittyvät yleensä nenään tai nieluun. Suuremmatkin hiukkaset saattavat painua syvälle keuhkoihin tietyistä syistä, kuten tupakoinnin tai toistuvan altistumisen aiheuttaman värekarvojen tuhoutumisen vuoksi. Mitä pienempi hiukkanen on, sitä syvemmälle keuhkoihin se painuu. Hiukkaset, joiden koko on alle 0,05 millimetriä, niin kutsuttu hengitettävä pöly, ovat näkymättömiä, ja ne tunkeutuvat kaikkein syvimmälle keuhkoihin, missä ilman virtaus on erittäin hidas. Sen vuoksi pienimpien hiukkasten hengittäminen ulos on vaikeaa. Keuhkoihin kiinnittyvät vieraat pölyhiukkaset koteloituvat sidekudoskyhmyiksi. Tämä on keuhkon tapa suojautua. Tämä aiheuttaa ennen pitkää pölykeuhkon tai KAT:n, joka on lyhenne sanasta keuhkoahtaumatauti. Keho ei pysty hajottamaan tietyn tyyppisiä teräviä hiukkasia, esimerkiksi kvartsi- ja asbestipitoista pölyä. Sen vuoksi ne aiheuttavat vahinkoa senkin jälkeen, kun ne ovat kiinnittyneet keuhkoihin. Hengityssuoja on välttämätön pölyisissä työtilanteissa, jotta vältyttäisiin hengittämästä haitallisia ja näkymättömiä pölyhiukkasia. Paras suoja saavutetaan, kun pöly eliminoidaan pois heti sen syntypaikassa. Dust Control on kehittänyt vakioimusuojia lähes kaikkiin käsityökoneisiin ja valmistaa niitä myös mittatilaustyönä tarpeen mukaan. Pöly erotetaan pois heti, missä sitä syntyy. Dust Control-pölyn erotin on kolmivaiheinen. Ensimmäisenä on pölyn karkea erottelu, joka tapahtuu sykloniosassa keskipakoisvoiman avulla. Karkea erottelun jälkeen ilma johdetaan hienosuodattimen läpi, johon suurin osa hiukkasista kiinnittyy. Pienimmät hiukkaset ovat kaikkein vaarallisimpia, ja ne on pysäytettävä. Sen vuoksi ilma suodatetaan lopuksi vielä H13 HEPA-mikrosuodattimen läpi. Mikrosuodattimen avulla estetään näkymättömien, mutta vaarallisten hiukkasten pääsy takaisin työympäristöön ja siten niiden kiinnittyminen keuhkoihin. Kaikissa Dust Controlin pölyn erottimissa on vakiona HEPA-13 mikrosuodatin. Jotta rakennuspöly ei vahingoittaisi terveyttäsi, ota huomioon seuraavat asiat. Varusta pölyä tuottavat koneet, kuten piikkauskoneet ja hiomakoneet imusuojalla. Imuroi säännöllisesti. Käytä pölynerotinta, jossa on HEPA H13 mikrosuodatin. Käytä ilmanpuhdistajaa. Pyri löytämään työtapoja, jotka aiheuttavat vähemmän pölyä. Käytä hyväksyttyä hengityssuojaa pölynerottimen huollossa, kun vaihdat pölysäkkiä tai suodatinta.